Ajattelin puhua Nooan päivistä, koska me eletään nyt Nooan päiviä. Herrahan sanoi, että kun hän tulee, niin meininki on niin kuin Nooan päivinä. Sitten hän sanoi myös Luukkaan evankeliumin mukaan, että Luukashan oli lääkäri, niin mä tykkään lukea Luukasta, kun mä niin kuin vaistoon siinä sen lääkärin tarkan dokumentaatio ja lääkärin todistuksen, mutta Luukas nimittäin lisäsi siihen luotinpäivät. Eli luotinpäivät toistuu ennen kuin Herra tulee. Kaikki hän tietää, mikä se oli Sodoma ja Gomorra, mutta senhän näkee joka päivä lehdestä, että me eletään myös luotinpäiviä. Tai miksi vedenpaisumus? Pietarin toisessa kirjeessä lukee näistä lopun ajoista, että tulee semmoista porukkaa, että tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa, vedestä ja veden kautta rakennettu, olivat ikivanhastaan olemassa Jumalan sanan voimasta, ja että niiden kautta silloinen maailma hukkui vedenpaisumukseen. Tyypillistä tälle ajalle on se, että vedenpaisumuksen todellisuus kielletään. Jos se kielletään, niin siitä seuraa äärettömän suuria ongelmia, kuten kohta selviää. Meillä on hirvittävän hyvä todistusaineisto siitä, että vedenpaisumus on ihan totta ja se on tapahtunut. Ja varmemmaksi vakuudeksi, niin mulle tuli oikein hiki, kun mä raahasin tänne yhden dinosauruksen luun. Mulla on mukana tässä laito dinosauruksen luu, jota mä voin esitellä. Ja samoin tuommoinen ammoniitti, se on sukupuuttoon kuollut mustekala, joka fossiili on tuossa pienessä rasiassa. Ja se on hämmästyttävä se saarna, mikä sieltä tulee, kun se rasian avaa. Ja nämä kivet huutavat itse asiassa erittäin vahvasti. Eli me eletään semmoista aikaa, että käy oikein sääliksi noita ateisteja. Tosin mä oon itsekin ollut ennen ateisti, mutta mun käy sääliksi ateisteja, koska oon menettänyt tämän pelin. Eli nykyään todistusaineisto siitä, että Raamattu on totta, on todella väkevää. Kaikista viimeisin episodi tässä näytelmässä oli, kun 5 viikkoa sitten Nobel-komitealle sattui pieni tai aika iso erehdys, jota ne ei ole vielä huomannut. Nimittäin Nobel-palkinto myönnettiin tässä muutama viikko sitten 3 kemistille siitä, että he tuhosi darwinismin. Tosin ne ei ole vielä sitä huomannut. Mä huomasin sen heti, kun mä luin sen. Eli juttu menee sillä lailla, että se on helppo ymmärtää, mitä siinä tapahtui. Me olemme kaikki olleet joskus yksi hedelmöitynyt munasolu, vai onko joku joskus ollut jotain muuta kuin yksi hedelmöitynyt munasolu, ilmoittautukoon mulle. Jokainen, joka täällä istuu, niin on ollut aikanaan yksi solu, puolet äiti ja puolet isää. Sitten se solu on lähtenyt jakautumaan ja siitä on tullut sinä. Montako jakautumista tarvitaan, että siitä yhdestä solusta, mikä sä oot ollut, niin tulee sinä. Montaks kertaa se jakautuu? Voit kotona laskea, että mä puhun palturiin, kun mä sanon, että 10 000 miljardia kertaa se jakautuu. Joka kerta, kun se jakautuu, se tiedosto kopioidaan. Siellä tiedostossa on 3,5 miljardia kirjainta. Se kopioidaan kirjain kirjaimelta, niin kuin aikanaan rabbit kopioi kirjakääröjä, kirjain kirjaimelta kopioidaan. Vauhti, millä solu kopioi sitä, on sama kuin kopioisit kirjain kirjaimelta 1000 raamattua tunnissa. Hirveä vauhti, koska se on kopiointikoneet, jotka kopioi sitä. Ei kopiokoneet, semmoiset kuin meillä on Xeroxeja, vaan semmoiset koneet, kun kopioi kirjain kirjaimelta nopeudella 1000 raamattua tunnissa. Tuleeko virheitä, kun kopioidaan 1000 raamattua tunnissa? Tolla vauhdilla. Tulee. Joka kerta, kun solu kopioidaan, 3,5 miljardia kirjainta kopioidaan, tulee 1 000 000 virhettä. Tulee 1 000 000 virhettä. Se on oikeastaan aika vähän, kun 3,5 miljardia kopioidaan siinä vauhdilla, mutta tulee 1 000 000 virhettä. Niin nämä nobelistit tajusivat, että hetkinen, että kun me ollaan kaikki oltu yksi solu, sitten on ruvettu kopioimaan, niin virheiden takia elämä loppuisi ennen kuin olisi päästy edes ihmisalkioon, koska kaikki virheet tuhoisivat sen. Ne rupesivat miettimään, että solulla täytyy olla nippukeinoja, millä ne korjaa ne virheet. Ne löysi ne. Ja tästä tuli Nobel. Siellä on nimittäin sen jälkeen, kun se on kopioitu ja se on virheitä tavattoma, tai siis 1 000 000 virhettä per solu, tulee skanneri, joka skannaa ja kopiointikorjauskoneet.
Siis kopioinnin perässä tulee skanneri, katsoo, tuossa on virhe, sitten koneet, jotka korjaa hyvin monimutkainen skanneri, hyvin monimutkaiset koneet. Ja tästä tuli se Nobel, ne löysi tämän. Ja nyt juttu on nimittäin semmoinen, että jos olisikin joskus syntynyt joku alkusolu, mitä muuten ei synny, mutta jos leikitään, että semmoinen syntyisi, mikä on tieteellisesti mahdotonta, niin eihän se pääsisi lähtötelineistä mihinkään, kun heti kun se rupesi tuottaa itsestään kopioita, niin se tieto sieltä katoisi, ellei sinne olisi asennettu valmiiksi skanneriin ja korjauskoneistoon. Haloja. Eli vaikka saataisiin alkusolu, ei se pääse lähtötelineistä, kun pari askelta, niin kaikki tieto hävii, koska sieltä puuttuu skannerit ja korjauskoneet. Siis nyt on myönnetty Nobeli darwinismin tuhoamisesta, ja mä odotan mielenkiinnolla, että milloin nämä huomaa, että mitä ne oikein löysi. Ne löysi tämmöisen Jumalan asettaman korjauskoneen. Mitä arvelette, tiesikö Jumala luodessaan ihmisen, että ihminen tulee lankeamaan syntiin? Kuka on sitä mieltä, että tiesi? Tiesi, kun hän on kaikki tietävä, niin Jumala laittoi sinne, niin kuin tiesi, että tulee tämä syntiinlankemus ja kaikki rappeutuu, niin kuin autot ruostuu ja muuta rappeutuu, niin Jumala pani sinne nämä korjauskoneet, jotta täällä voitaisiin elää noin 10 000 vuotta maksimi. Koska se korjauskone on hyvä, mutta se korjaa 1000 virheestä 999. Sekään ei ole täydellinen, koska sekin kärsii tästä lankeemuksesta. Eli nämä virheet, kun kertyy, ne vie kaikki sukupuuttoon. Evoluution mekanismi, sattumanvaraiset virheet ja luonnonvalinta on mekanismi, joka vie sukupuuttoon. Se me nähdään siitä, että 99% koskaan eläneistä lajista on mennyt sukupuuttoon. Ja mä kerron teille salaisuuden, että ihminen on hyvin lähellä sukupuuttoa nyt. Te ja me, minä mukaan lukien, olemme kaikki mutantteja. Meillä on vähintään 100 vaarallista geeniä. Sen takia ei voi mennä lähisukulaisen kanssa naimisiin, mutta ei siitä sen enempää. Jumala oli kaikki tietävä. Hän tiesi, että tulee syntiinlankeemus. Hän tiesi, mitä tapahtuu. Hän tiesi, että hän joutuu laittamaan vedenpaisumuksen. Kaikki tämä on totta. Jos me otetaan nämä vedenpaisumukset ja muut pois sieltä, niin ei Raamatulla ole enää mitään virkaa. Eli vedenpaisumus on tapahtunut ja mielenkiintoista on, että nykyään hyvin monet teologit sanoo, ettei mitään vedenpaisumusta ole ollut. Mutta tämä on hyvin vaarallinen opetus ja Pietari sanoo tiukat sanat. Tietensä nämä lopun ajan ihmiset ei ole tietävinään, että silloinen maailma hukkui vedenpaisumukseen. No katsotaan näitä dinosauruksia. Ne on hyvin tärkeitä evankelistoja. Mun mielestä Tyrannosaurus Rex on yksi niitä upeampia evankelistoja. Eli se ei ole mikään ongelma. Eräs kaveri, sitä haastateltiin pari vuotta sitten Hesarissa, niin kun haastateltiin ateisteja, niin se paukutteli henkseleitä ja sanoi, että hän on ateisti. Ja se sanoi, että hän oli ennen uskova nuori, mutta hänestä tuli ateisti, kun hän ei saanut dinosauruksia millään sopimaan Raamattuun. Niin mä ajattelin, että voi itku, poika parka, että olisi nyt tullut kuuntelemaan vaikka tänä iltana tätä juttua. Mutta dinosaurukset eivät ole mikään ongelma. Evoluutioteorian mukaan ne olisi ilmestyneet maapallolle 230 miljoonaa vuotta sitten ja hävinneet maapallolta 65 miljoonaa vuotta sitten. Mutta todellisuudessa ne luotiin 6. luomispäivänä ja ovat kuolleet sukupuuttoon, kun ilmasto muuttui vedenpaisumuksen jälkeen. Ja kohta tulee lisää todistusaineistoa tämän dinosauruksen luun ohella. Tuossa on tyypillinen tuonne kynttiläjalka, joka seisoo tuollaisella pienellä tikulla, että kun nämä ei tiedä, mistä nämä kaikki dinosaurukset tuli, niin ne sanoo, että tuolla on tuommoinen tuntematon, jota ei ole edes piirretty tuohon näkyviin, mutta tuolla on tuommoinen tikku, missä tuo kynttelikkö seisoo, niin siellä on sitten joku ötökkä, josta kaikki nämä dinosaurukset kehittyy. Että ja tosi monimuotoista porukkaa, mutta nämä on tämmöisiä satuja, koska Jumala loi dinosaurukset. Jumala loi itse asiassa montako erilaista dinosauruslajia Jumala loi? Ainakin 1000.
se Jumala tekee jotakin, niin se on upeata ja monipuolista ja paljon. Tämä on ateisteille vaikea pala. Mun ystäväni fysiikan tohtori kävi Jyväskylässä väittelemässä erään ateistifyysikon kanssa ja siellä ainoa mitä tämä ateistifyysikko sanoi, että Jumalaa ei ole, koska tähtiä on liian paljon, että mikä se semmoinen Jumala, kun loisi noin paljon tähtiä, niin on näilläkin niin kuin vastaväitteet, koska miksi tähtiä on paljon, niin Raamatussahan sanotaan, että taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Jumalan kunnia on 100 miljardia galaksia, jossa on 100 miljardia tähtiä, niin se on jotakin näyttävää, kun kyse on Jumalan kunnian vertauskuvasta, tähti taivas. Et se on ihan selvä homma, että Jumalan kunnian täytyy olla kaikista upeinta, mitä kuvitella saattaa. No, evoluutioteorian mukaan nämä dinosaurukset olisi kehittynyt pienistä kahdella rajalla liikkuneista saalistajista ja eivät oikeastaan olisi kadonneet minnekään, vaan nykyisten lintujen väitetään olevan dinosaurusten jälkeläisiä. Seuraavan kerran, kun sä näet tuossa puistossa pulun, niin sano, että hyvää päivää, Tyrannosaurus Rex. Mutta tätä akateemista tarinankerrontaa. Eli he väittää siis, että kukaan ei tiedä, mistä toi ylinrivi, mistä dinosaurukset tuli, niin siihen pannaan iso kysymysmerkki ja sitten yhtäkkiä ilmestyy tuommoinen monimuotoinen porukka. Sitten osa dinosauruksista kyllästyi kävelemään maalla, ne lähti uimaan ja muuttui kalaliskoiksi. Tämä on akateeminen tarina tämäkin. Ja osa taas halusi kiitää ilmojen alki, ne muuttui lentoliskoiksi. Tai mitään välimuotoja ei tietenkään ole, mutta nämä on tämmöisiä tyypillisiä tarinoita, että vedetään hihasta tuommoinen dinosaurus ja sitten muutetaan se kalaliskoksi ja lentoliskoksi. Näitä juttuja riittää. Nämä on ihan hauskoja storia, mutta tässä on vain yksi ongelma, niin ei meillä ole mitään mekanismia, joka tekisi tämmöisen muutoksen. Ei, se on mahdollista. Tämä on vain tarinan kertomista. Tai sitten, että dinosaurukset on muuttunut linnuiksi. No joo, tuossa on pikkasen niin kuin ero tässä kauniissa linnussa. Näistä kauniista paratiisi- ja muista linnuista, niin niistä näkee myös sen, että tässä on vähän niin kuin ilottelu, että Jumala tekee tosi upeita tuotteita ja laittaa noi värit tonne, sovittelee ja ne on toisiinsa sopivia ja tuollaiset pyrstöt, että nämä on niin käsittämättömän hienoja nämä Jumalan luomukset, että tämä luonnossa havaittava kauneus muun muassa, niin jos se olisi, evoluutio olisi tuottanut linnun, niin ei täällä olisi varmaan muuta kuin variksia, tuommoisia harmaita. Että minkä takia on tämmöistä superhienoa ilottelua. No se kertoo Jumalasta, Jumalan persoonasta. No dinosaurusten jäänteitä, eli niiden fossiileja on löydetty kaikilta mantereilta, myös etelänapamantereilta, eli Antarktikselta. Niitä on yli 1000 lajia ja uusia löydetään jatkuvasti. Ne oli isoja, suurimmat niistä 60 metriä pitkiä ja 10 metriä korkeita, mutta useimmat oli alle 0,5 metriä, tuommoisia suuren kalkkunan kokoisia. Tai isojahan ne on, tuossa on tuo pieni tahra tuossa ihan vasemmassa laidassa keskellä, on niin kuin ihminen samassa mittakaavassa noiden isojen dinosaurusten kanssa, mutta sitten tuo musta tuossa on tyypillinen dinosaurus koko verrattuna ihmiseen. Tässä on kanssani tuolla on tuo ihminen, se ei nyt näy tuossa, mutta ja elefantti tässä samassa mittakaavassa. Ne on kovin, kovin monimuotoisia, erittäin monimuotoisia. Tässä on dinosauruksen luuranko. Näitä on noissa isojen kaupunkien luonnonhistorian museoissa paljon, että jos mä menen Berliiniin tai johonkin muuhun, niin mä käyn aina ensin katsomassa paikkakunnan dinosaurukset, eli nämä luurankot, ne on aika vaikuttavia, hyvin mielenkiintoisia. Tämän ajateltiin, että se on ollut vedessä, koska se ei olisi pystynyt muuten kannattaa valtavaa pitkää 2000 kiloa painavaa häntäänsä. Tuossa on toinen mielenkiintoinen juttu, johon voidaan palata, että tästä te näette, että tuossa lähes 10 metriä on tuon dinosauruksen aivojen ja sydämen välillä. Meillähän on tässä sydämen ja aivojen välillä 0,5 metriä, ja jotta saataisiin tarpeeksi painetta päähän niin, ettei huimaa, niin verenpaine tarvii olla tuonne 110-120, mutta
jotta tämä saisi tarpeeksi verta tuolta pumpusta tuonne lähes 10 metrin korkealla oleviin aivoihin, niin verenpaine pitäisi olla 880 elohopea millimetriä. Ja näin lääkärinä mä antaisin kyllä sille heti verenpainelääkettä, koska muuten se saa aivoverenvuodon, mutta ei se saa. Mutta mikä on selitys tähän? Se selviää kohta. Eli ennen vedenpaisumusta maailma on ollut ihan erilainen, kun on palmut kasvanut jopa tuolla kaikkialla, siis siellä missä on jäätikkö. On ollut ilman painetta, ilman kosteutta, kovaa hapenosapainetta. Tämä homma on onnistunut. Sen takia näitä ei ole nykyään, koska ne ei tässä ilmakehässä eikä tässä happimäärässä, niin ne ei kerta kaikkiaan voi elää. Niitä on ollut. Noa otti tietysti niitä mukaan arkkiin. Niitä oli aina keskiajalle asti, 1300-1400-luvulle asti, niin kuin kohta näette kuvista. Mutta sen jälkeen ne on kuollut sukupuuttoon, kun tämä ilmasto ei sovi niille. Ehkä ne voisi taas herättää henkeä, jos tämä kasvihuoneilmiö niin kuin kiihtyy ja palataan dinosauruksen aikaan. Nimittäin ajattele nyt kaikki hiilikaivokset ja kaikki raakaöljy. Sehän on ollut aikanaan valtavia metsiä, jotka kasvo siellä Edenin puutarhan ympärillä ennen vedenpaisumusta. Ja ne on nykyään hiiltä ja raakaöljyä. Jos ne kaikki poltettaisiin ilmakehään, niin saattaisi lämpötila nousta samoihin lukemiin, mitä se oli silloin dinosaurusten aikaan. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Siihen palaamme vielä tässä toisessa osiossa. Hienon näköistä porukkaa oli nämä dinosaurukset. Ja mahdollisesti värikkäitä myös. Tässä erään taiteilijan näkemys siitä Tyrannosaurus Rexin väreistä. Tämä on kiva, että silloin tämä trumpetti päässä, että tässä on keskusteltu paljon, että mihin se käytti, että soitteliko se sillä vai mitä se teki sillä, niin ei tiedetä. Se on ollut tämän näköinen, kun siihen pannaan lihat päälle. Tämä on jännä. Tässä on Triceratops-dinosaurus. Tämä muistuttaa vähän sarvikuonoja. Tämä dinosauruksen luu, mikä mulla on, on aito Triceratopsin luu Hell's Creek laaksosta Montanasta. Tässä on muuten, tähän liittyy sellainen mielenkiintoinen, aika tuore story, että tuossa eräs tutkija kalifornialaisessa yliopistossa otti luuporalla näytteen tuosta isosta sarvesta. Se porasi sinne ytimeen ja otti tuolta sarven sisältä kudosta ja lähetti sen tutkimuksiin ja tämmöiseen maallistuneeseen laboratorioon, niin siellä havaittiin, että se on pehmyt kudosta. Se ei ollut kivettynyt, vaan siellä oli pehmyt kudosta. Ne analysoi sen, kertoi mitä valkuaisaineita, mitä kudosta, muuta. Siis aivan maallistunut laboratorio. Tämä kaveri meni ja julkaisi sen tiedelehdessä. Tiedelehti julkaisi sen. Siitä nousi hirveä haloo. Ja tämä tutkija sai potkut yliopistosta syynä, että hän tuhosi kehitysopin sillä, koska eihän nämä niin kuin pehmyt kudokset voisi säilyä yli 65 miljoonaa vuotta. Mutta se oli ihan oikea löydös, oikein tehty, oikein analysoitu maallisessa laboratoriossa, mutta potkut tuli heti, koska se oli semmoinen kielletty löytö. Se löytö osoitti, että tämä dinosaurus on noin hautautunut noin 4500 vuotta sitten, koska siellä oli vielä jäljellä tätä pehmytkudosta. Ei se sen kauempaa säily. Se muuttuu nimittäin puuteriksi muutenkin, vaikka ei olisi bakteereita. No, tämä kaveri haastoi yliopiston oikeuteen. Se oikeusprosessi on parhaillaan käynnissä ja mielenkiintoista nähdä, mitä siitä seuraa, kun kaveri tekee ihan oikean tutkimuksen, julkaisee sen ja sitten annetaan potkut, koska se tulos oli hengenvaarallinen darwinismille. No, tässä on tämä akateemisen maailman nerokas havainto, eli he väittää tosiaan, että nykytiedon mukaan linnut kehittyivät hirmuliskoista jurakaudella. No, on se aika kova väite, että tuosta vaan niin kuin talitiaiseksi. Siinä on muuten pari ongelmaa, että nämä liskot hengittää niin kuin samalla kuin minä, niin ilma sisään, ilma ulos, ilma sisään, ilma ulos, mutta linnut hengittää eri tavalla. Niillä on sellaiset keuhkot, että hengitti lintu sitten sisään tai ulos, niin se ilma kulkee aina samaan suuntaan sen linnun läpi. Ja miksi näin? Siihen on useita syitä. Niin kuka tietää, mikä on linnun maksimilentokorkeus? Se on yli 12 kilometriä. Pystyttäisikö me hengittämään 12 kilometrissä? Noi lentokonethan menee siellä 12 kilometrissä, niin
Ei siellä voi avata sitä ikkunaa. Älkää yrittäkö. Mutta ne pystyy hengittämään siellä aivan niin kuin hymyposkella lentää siellä 12 kilometrissä. Ja se on syy on tuo läpivirtauskeuhko. Eli siinä keuhkossa ilma menee koko aika samaan suuntaan, hengitti se sisään tai ulos. Ja keuhkossa veri menee vastakkaiseen suuntaan. Siinä on tuonne ilmavirtaa tolle ja veri sitä vastaan. Niin semmoinen vastavirtasysteemi, insinöörit ymmärtää tämän, niin se pystyy imuroimaan siitä sen harvan hapen. Ja hymyposkella se lentää siellä edes hengästymättä. Silloin toinenkin tehtävä tällä läpivirtauskeuhkolla, niin nimittäin lintuhan lentää untuvan makuupussissa, ja kuinka moni on nukkunut untuvan makuupussissa? Oli lämmin, eikö vaan? Ajattelin, että se lennät tolleen, niin kuin hirveästi energiaa menee untuvan makuupussissa, niin tuleehan siinä hiki, eikä linnut hikoile, niin nehän putoisi silleen, että jos se olisi ruokaa, niin menisi tuonne puistoon, antaisi pulu lentää, kun tarpeeksi kypsä, niin ottaisi haavilla ja söisi, se kuumenisi niin paljon. Mutta se on läpivirtauskeuhko, toimii niin kuin ilmajäähdytyksenä. Niin kuin mulla oli ensimmäinen auto, oli vanha kuplafolkkari, siinä oli ilmajäähdytys. Niin täällä on niin kuin ilmajäähdytys. Ja sitten se keventää niitä rakenteita, niin kuin lentokoneessa tulee onttoja, vahvoja rakenteita. Niin Jumala on suunnitellut linnun tämmöiseksi, että ei voi mitenkään liskosta tulla lintua, että miten kauan se lisko pidättäisi henkeensä, että keuhkot vaihdettaisiin. Ei siis, ei onnistu. Tämmöinen ihan älytön väite, mutta näiden täytyy näiden ateistien keksiä tämmöisiä juttuja, koska ei ne muutakaan voi. Mutta ne on ihan pöhköjä ne jutut. Ne väittää, että se todiste on siinä, että on nähty tällainen dinosaurus, jonka selässä oli vähän höyheniä, niin se todistaisi sitten, että siitä tulisi lintu, mutta ei se niin mene. Ne väittää, että höyhenpeet ja sulat kehittyivät suomuista alun perin ruumiin lämpimänä pitämiseksi, mutta sitten kun ne kehittyi, niin alkoi mahdollistaa lentämisen. Niin tämmöisiä vähän niin kuin oikopolkuja, että jos tuohon tulisi pari höyhentä, niin ei se nyt mahdollistaisi mitään lentämistä. Että kyllä sinne tarvitaan vähän jotakin muutakin, eikä niin vähän. Ja sulkahan on aika monimutkainen laite, että ei nämä niin kuin suomuista mitenkään kehitty. Ne vaan sanoo, että suomut muuttu suliksi, niin tämmöisiä heitetään, tämmöisiä väitteitä, mutta ei se kovin uskottavaa ole. Sen lisäksi moderneja lintuja on löydetty samoista kerrostumista kuin dinosauruksia, ettei ne ole voinut kehittyä toisistaan, kun ne on samassa kerrostumissa.